Decathlonista myös tällainen veden kestävä ripsiväri. Näitäkin mä ostan aika usein, kun siellä käyn, niin ostan aina uuden. Mutta myönnän kyllä, että tämän mä oon jo ottanut käyttöön, vaikka noita kaikkia muita tuotteita en ookaan. Kun pitänyt odottaa tätä videon kuvaamista, mutta tätä mä oon kyllä jo kerennyt käyttää. Mulla aina, kun tulee syksy ja kylmät ilmat ja varsinkin talvella, niin kuivuu tosi paljon iho. Et joutuu tosi paljon rasvailemaan. Niin ajattelin nyt, mä oon kerran kokeillut, kun joskus sain joululahjaksi kuorintasukat, niin ostin nyt sitten, kun normaaliin oli myös tullut tällaisia. Niin ajattelin tässä joku päivä pistää jalkaan. Mä oon oikeastaan odottanut näiden takia eniten, että mä pääsen tän videon vihdoin teille tekemään ja aukaseen tän paketin ja pistän ne mun jalkaan. Ja koska tosiaan olen luopunut siitä, että en aina osta sitä luomiväriä, kun sinne kauppaan menen, koska en niitä käytäkään, niin nyt se on vaihtunut siihen, että aina kun mä käyn normaalissa, niin mun on pakko ostaa joku kynsilakka. Vaikka mä en kynsilakkojakaan ihan niin hirveästi käytä. Jotenkin ei tuu arkisin lakattua ollenkaan, eikä aina viikonloppuisinkaan. Kesällä tuli käytettyä ihmeellisen paljon kynsilakkaa. Mutta mulla on vähän se huono asia tässä, että kun mä käytän kynsilakkaa, niin mun on tosi huono poistaa niitä mun kynsistä. Et sitten aina on semmoset tosi rumat ja kulahtaneet, kun on kuluneet tuolta reunoilta ja kaikkialta jo väri. Mutta tai ei tarkenna mihinkään, mutta tällaisen ostin tämän värisen pienen kynsilakan. Ja itse asiassa nyt päädyin ostamaan näitä pieniä Ice Colorin kynsilakkoja sen takia, että TikTokissa joku oli pitänyt juuri ostosten esittelyvideon ja kertoi, että mitä se aina kanssa yleensä ostaa sieltä, niin oli tämä merkki. Niin ajattelin kokeilla.
kun kävin Ideaparkissa, niin ehkä vähän innostuin ja ostin sieltä aika paljon kaikkea, koska siellä on jotenkin tosi edullista. Ja jotenkin sieltä löytyi vaan siis kaikkea kivaa. Mä en yleensä itselleni löydä mitään. Varsinkaan enkä yleensä sillä ihan itselleni varsinaisesti shoppaile mitään. Että aina mä päädyn johonkin Ideaparkkiin ja totean, että ei täällä ole mulle mitään. Että sit mä ostelen niin kuin enemmänkin tolle lapselleni kaikkea. Mutta nyt kun menin sinne Sinseihin, niin ostin sieltä kyllä pari takkia ja esimerkiksi tämän tämmöisen neuletakin ja muita semmosia paitoja ja muita. Ja myös samalla reissulla ostin käsikoruja. Mä en oikeastaan käsikorujakaan sillai käytä. Mitenkään ihmeemmin joskus, jos johonkin juhliin tai johonkin mennään, niin saatan laittaa, mutta mulla ei ole ollut kun oikeastaan yksi käsikoru, mitä voi käyttää. Tai ylipäätään yksi käsikoru, mitä mulla on. Niin nyt ostin sit myös tällaisia erilaisia käsikoruja. Mutta kiitos kun katsoit tai jos katsoit tän mun videon loppuun asti. Joo. Jos tässä oli jotain sellaisia tuotteita, mitä vaikka sä käyt yleensä myös ostamassa normaalista, niin laita kommenttia ihmeessä, jos oli sunkin lemppari